Yeah. What's up, boys? Se on aihe. 2006. Kello on 23.47 sunnuntai 21.5. Tämä on Famin sessari number 51. Let's go. Yeah, yeah, yeah. Näin kevät tulen on aika vaihtaa kaistaa. Laitan suurit vaiheet silmään ja kaasutaan. Ohitaan pari kunnujannut sivulla ja huuja ne housut korviin ja lippi suoraan. Mulla on mopo ja se menee vakiona vitulle, joten päätä poiketa johki chillaamaan. Hetkeks vaan hengähdä juoden mehun pullosta. Kelko täyteen ja mutsi apu huutamaan. Matka jatku päällä, kauhe mehu darra. Keli on vaihtunut nyt salta vettä katamalla. Ja mä jatkan mun matkaa mitä tajumatta. Depisiskely ja ongelmat on vasta alussa. Rateiden auki vetäminen mielessä. Haen huomio suuren äänen itkemällä, kun kaikki on pielessä. Kukaan ei välitä enkä sitä käsitä, joten lopetan matkan tähän. Все просто превосходно.